Päivää. Nyt tästä kun joku ihmettelee, kun Brigstrattonista hajoilee nokka-akseleita, niin tässä on hyvä esimerkki. Eli tuolla on se puolipuristin palasina tuolla pohjalla. Ja täältä kun puretaan näitä osia pois, otetaan nokka-akseli paikaltaan, niin sen pitäisi olla sen puolipuristimen tossa. Elikkä nää täällä pohjalla. Tämä vekoti. Ja sehän on silloin vähän hankala lähteä käymään, kun se on rikki sieltä. Eli se ei oikein meinaa jaksaa yläkuolokohdan ylitse pyörähtää toi moottori, kun tuosta avaimesta vääntää starttaa. Ja sitten vaikka se siitä elpyisikin ja lähtisi pelaamaan, mutta kun siellä on tuommoista romua tuolla sisällä ylimääräistä, niin se ei välttämättä pitemmän päälle ole kauhean hyvä. Mutta tästä tää lähtee tulee ja me tuossa Jaajon kanssa laitellaan siitä taas moottori ehyeksi. Moro!